Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Siirrytään seuraavaan kysymykseen. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies, tuhannet opiskelijat ja yliopistotyöntekijät ovat marssineet tänään luentosaleista kaduille osoittamaan mieltä yliopistolakiuudistusta vastaan. Juuri tulee tiedon mukaan Helsingin yliopiston hallintorakennus on vallattu. Lakiesitys on valmisteltu hätiköiden ja epädemokraattisesti opiskelijoita ja henkilökuntaa kuuntelematta. Yliopistolakiesitys on monella tapaa kyseenalainen. Sen mukaan yliopistojen hallituksissa pitää olla enemmän paikkoja ulkopuoliselle jäsenille kuin tiedeyhteisölle itselleen. Lisäksi lakiesitys sysää yliopistot entistä enemmän ulkopuolisen rahoituksen armoille ja mahdollistaa myös lukukausimaksujen käyttöönoton EU:n ulkopuolisista maista tuleville opiskelijoille. Vasemmistoliiton mielestä lakiesitys uhkaakin yliopistojen autonomiaa, tieteen ja tutkimuksen riippumattomuutta ja tekee koulutuksesta myyntituotteen. Ministeri Virkkunen, onko hallitus valmis jäädyttämään lakiesityksen ja ottamaan huomioon yliopistoyhteisön perustellut vaatimukset lain demokraattisesta valmistelusta? Ministeri Virkkunen. Puhemies, tämä lakiehdotus, jonka tänään valtioneuvosto on hyväksynyt, tämä on nimenomaan valmisteltu yliopistojen kanssa tiiviissä yhteistyössä, ja tämä on syntynyt yliopistokentän omasta toiveesta. Jo 2000-luvun alussa rehtorineuvosto on ottanut kantaa tämän asian puolesta, ja tätä on usean vuoden ajan jo valmisteltu, ja nyt tulos on valmiina, kokonainen laki, joka tullaan huomenna presidentin esittelystä tuomaan tänne eduskunnan käsittelyyn. Ja kaikkien tärkeimmät periaatteethan tässä ovat nimenomaan yliopistojen hallinnollisen, taloudellisen autonomian lisääminen, ja jatkossakin valtio tulee aivan samalla tavalla kuin tänäkin päivänä vastaamaan yliopistojen tutkimuksen ja opetuksen perusrahoituksesta. Eli valtio vastaa jatkossa myös yliopistojen rahoituksesta, mutta yliopistot saavat itsenäisen taloudellisen hallinnollisen autonomian. Yliopistoissa on 150 000 opiskelijaa. He ovat valmistautuneet tähän lakiehdotukseen hyvin opiskelijajärjestönsä kautta ja ovat olleet tukemassa tätä lakiehdotusta ja valmistelemassa sitä eri työryhmissä. Ainoa kysymys, mihin Yliopistokuntien liitto on suhtautunut kriittisesti, on nimenomaan tämä kokeilu EU-alueiden ulkopuolisille opiskelijoille, jossa mahdollistetaan lukukausimaksujen periminen. Käydään tästä. Valitettavasti nyt jää suhteellisen vähän aikaa, mutta asiaanhan palataan ensi viikolla. Lisäkysymyksiä haluavat, painanevat sitä vastausnappia. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa puhemies, aika erikoinen väite ministeriltä, että opiskelijat ovat tähän sitoutuneet, kun ne tällä hetkellä osoittavat mieltä ulkopuolella. Se on totta, että opetusministeriö ja rehtorit ovat kyllä tämän takana, mutta yliopistojen opiskelijat, tutkijat, opettajat, henkilökunta suhtautuu erittäin kriittisesti. Lakiluonnoksessa taataan ainoastaan yliopistojen perusrahoitus, joka pienenee. Sen sijaan strategiseen, tuloksellisella yritysrahoitukseen annetaan isompi osuus. Yliopistoista ollaankin tekemässä tällä lailla bisnesvetoisia, yritysmaailman tarpeita palvelevia tuotantolaitoksia. Suomeen ollaan tuomassa jenkkimallista akateemista kapitalismia. Ministeri Virkkunen, aikooko hallitus vielä tässä taloudellisessakin tilanteessa ajaa suhdanneherkkää yritysrahoitusmallia yliopistoihin? Miten te pystytte turvaamaan riippumattoman tieteen tekemisen jatkossa, jos on yritysrahasta kiinni? Ja entä miten hallitus voi tuoda näin epätasa-arvoisen päänavauksen kuin lukukausimaksujen käyttöönoton? Minuutti on kulunut. Ministeri Virkkunen. Arvoisa puhemies. Huomaan toki, että edustaja Arhinmäki ei vielä tunne lain sisältöä, eikä sitä voi tietysti edellyttääkään, koska laki vasta annetaan eduskunnalle, mutta todellakin perusrahoitus tulee säilymään jatkossakin yliopistoissa, ja tuo merkittävä uudistus ei tule pienenemään. Se merkittävä uudistus, joka sisältyy tähän lakiin, on se, että jatkossa vuosittain indeksin mukaisesti tullaan korottamaan yliopistojen rahoitusta, eli kustannuskehitystä vastaavasti. Yliopistoilla on mahdollisuus lisäksi omaan pääomaansa kerätä ulkopuolisia eriä omaan taseeseensa ja käyttää tätä tutkimuksen ja opetuksen hyödyksi, mutta se on täysin vapaaehtoista. Perusrahoitus tulee jatkossakin valtiolta.
Yliopistoissa on 150 000 opiskelijaa ja noin 33 000 työntekijää, ja on aivan selvää, että siellä on myös kriittisiä äänenpainoja. Mutta se tärkeä selkänoja, jonka voimin tätä lakia on valmistellut, on tullut nimenomaan yliopistoyhteisöistä ja näistä toiveista, joita siellä on esitetty. On aivan selvää, että yliopistot nykyisen muotoisena valtion tilivirastoina eivät vastaa enää siihen tarpeeseen, mitä tutkimuksen ja koulutuksen kehittämisessä on. Tämä on erittäin hyvä uudistus.